Hissuliike ei. Niin. Mä oon nyt tällä hetkellä ite kipeällä, että luultavasti joku oksennustaudin tapainen tai joku tämmönen tosi mukava oksennaminen. Ei niinku niin älyttävää. No, koulun terkkari. Ei että se haistella. Siis niinku mä menin ite sinne niinku tänään silleen niinku et joo mä oksensin tossa välitunnilla just. Sit se vaan silleen niinku okei, no jos sä yrittäisit olla vielä koulussa, et jos sulla on oikeesti huono olo, niin tuu sit tänne uudestaan. Anteeksi mitä, mä just oksensin. No sit mä menin kuitenkin siihen tunnin päästä uudestaan. Se ei oo, että mä lähtin kotiin. Nyt mä oon kotona. No, niin. Nyt on alkamassa tällaisia edes lomata sen just, että tosi jees. Tai no okei, se alkaa vasta silleen perjantaina. Mut ei mitään. Kyllä mä uskoisin, että mä silloin pääsen jo pois tästä kipeydestäni. Tai vaikka semmoista, mä en tiedä, onks mä nyt sit niin kipeä, niin kyllä tää löytyy. Ja mä nyt ite ainakin tällä ajattelin kokeilla tämmöstä videoblokkaamista, koska niinku mä oon just nähnyt kaiket muut ihmiset, niin oli just kaikennäköisiä tuolla YouTubessa, niin sit mä niinku ajattelin, että se saattaa olla ihan jees. Et vois tällä vaan huvia urheilun vuoksi kokeilla tällaistakin vaihtoehtoa. Ei se niin iso diili, että jos tästä ei sit tulekaan mitään semmoista hienoa juttua. Joo. Ja niin. Mä nyt oikein tiedä, että se ulkona oikeastaan niin syönyt, että mä oon ulos. Okei, joo, en halua, mä oon kipeä. No ei, kyllä mä haluaisin mennä ulos, mutta en voi. Kuulosit kieltää mun. No niin. Se on oikeesti niin tosi jees olla niinku ulkoon kavereitten kanssa, varsinkin se olisi tommonen ilma. Mut silloin kun mä en oo koskaan kipeä, niin silloin just on niinku semmonen sataa ja kaikki tämmöstä on niin synkkä ilma. Sit kun mä oon kipeä, siellä paistaa aurinko, sit mä oon silleen jes. Ei näkynyt jes. Niin. Mä oikein osaan selittää. Tiesiks te oikeesti kun ongelmallista on tällä puhua kameralle? Siis niinku yleensähän mä puhun koko ajan, että mä oon semmonen pälä. Sit nyt kun pitäis puhua kameralla vielä. Apu, mitä mä puhun? No, kyllä mä tykkään puhumisesta tosi paljon. Joo. Mä kuulostaa joku se mun kamera, että silleen, sä puhut liikaa. Silleen, okei, mä oon hiljaa. Noin. En mä koskaan syrjinyt mihinkään nurkkaan, silleen, antakaa mun olla yksin. Okei, kyllä yksin on välillä ihan jees olla. Nyt mä tosiaankaan itsekään tiedä, mistä mä selitän. Joo. No ei mulla oo kyllä mitään aihetta tähän näin, mutta kuitenkin. Tonta kyllä vähän erilaisempaa, mitä tavallisesti silleen kun puhuu niinku face to face jonkun ihmisen kanssa tavallaan. Joo, tosi kiva juttu. Silleen ihan ja tykkään. Ruotsin kielen osaaminen on hyvin. No siis niin. Mikä kuukausi nyt on? 3. Niin